No niin, huomenta. Meillä alkaa olla aamunavetta tehty ja tässä on kesäkuun eka viikko ja nyt lähdetään katselemaan vähän noita kasvustoja tonne pellolle ja tällä viikolla valmistaudutaan jo ykkösrehusadon tekoon. Tervetuloa mukaan. On kyllä tosi kiva nyt taas kun sataa. Tässä on nyt ollut niin monta tällaista kuivaa kesää, kevättä, niin tänä vuonna on niin optimaalista tää nyt ollut. Niin tässä on se 60 milliä nyt suunnilleen tullut jo kevään aikana, niin kyllähän se näkyy täällä kasvustoissa hyvin, että tasaisesti ja nättiä orasta on nyt. Niin tää on just sellaista, mitä pitäisi olla. Niin tyytyväisiä ollaan tähän kevään säähän oltu. Jahas, nythän on oikein niin tämän kevään tyypillinen keli, että saadaankin vähän vettä. Kyllä, tää on ihan täydellistä. Välillä sataa. Tässä on ollut niin monta tällaista kuivaa kevättä, niin tää on ihan hyvä tää. Se. Ja rivit näyttää kyllä erittäin hyville. Joo. Kaiken kaikkiaan tasaiset. Kyllä. Mitäs täällä onkaan? No tässä on hurjakauraa. Ja sen takia, koska me haluttaisiin jotain uutta lajiketta. Toi Avantti on ollut niin monta vuotta jo meillä. Niin just. Kun lajikkeet kehittyy, niin täytyy meidänkin yrittää kehittyä sitä mukaan. Niin sai taas isompia satoja vaan. Niin. Ja sitten teillä on jotain muutakin. Niin Avanttia oli. Avantti ja sitten on myös Jacki on nyt uutena tänä vuonna. Just. Oletteko te mitä tehnyt sille omalle kauralle? Oletteko peitannut sitä? Kaikki on peitattu, joo. Just. Kinto plussaa ollaan tänä vuonna käytetty. Ihan vaan testimielessä sitä nyt ja hyvä, että se vielä on vaikuttanut ainakin. Joo, se on kyllä erittäin kokonaisvaltainen tuote sikäli, että siinä on liikkuvia tehoaineita, niin se antaa kyllä myöskin kehittyvälle kasville suojan. Ja jos ajatellaan, no kauralla ei ole silleen lentonoki niin paha, mutta justiin ohrallakin, niin joo. Se torjuu tehokkaasti kyllä sitten. Tosi puhtaat ne vielä on näyttänyt. Onko teillä nyt mitä seuraavia toimenpiteitä tänne pellolle tulossa? Tänne on nyt sitten rikkaruiskutus seuraavana ja riippuen nyt jatkuuko nämä sateet tällaisina vielä, niin sit varmaan myös tauti- ja säädekäsittely tulee näille. Just. Kun ei tiedä nyt taas sit syksystä, että minkälainen se tulee olemaan tänä vuonna. Jossain näkyykin sinällänsä, että oli Medax-maksipurkkia. Joo, sitä käytetään tässä. Just. Se on kyllä erinomainen ratkaisu kauralle, että se vahvistaa ja lyhentää sitä korren tyveä, kun sen ajaa tässä aikaisessa vaiheessa. Että pysyy pystyssä ja kyllä. Jos ajatellaan sitä tuotteena verrattuna moneen muuhun korren sääteeseen, niin käytännössä katsoen se toimii niin kuin hyvin vaihtelevissa olosuhteissa, viileässä kelissäkin käytännössä katsoen. Ja ei välttämättä tarvi yhtä lailla auringonvaloa kuin monet muut ratkaisut sitten, että saadaan siitä se paras hyöty irti sitten sieltä. Elikkä tää on se sama lohko, mitä keväällä katsottiin ekassa jaksossa. Kyllä, se on just se. Ja mahtavan näköistä kasvusta. On. Tää on kyllä lähtenyt hyvin liikenteeseen. Hyvä se. Täällä on tosiaankin syysvehnään jälkeen ja tää on nyt näinkin puhdas. On. Teittekö toimenpiteitä? Kyllä me tehtiin silloin sen ekan jakson jälkeen. Tähän tuli se Priaxor Power Pack silloin. Niin kyllä se on hyvin pitänyt sen. Just. Se on kurissa ne taudit, että aivan. Ei ole lähtenyt. Silloin oli jo tosiaan pistelaikkuun ja harmaalaikun ensimmäisiä oireita ja tosiaankin siis Powerpackissa on 2 tuotetta ja toisessa on protiokonatsolia, mikä toimii tosi hyvin sitten just niihin pistelaikun pisteisiin, mitä nähtiin täällä ja sitten harmaalaikkuun sitten taas Priaxor-osa antaa erittäin hyvää
tehoa ja suojaa. Kyllä. Ja tätä ei kyllä heti uskoisi, että tässä on vehnään jälkeen, että on Ei niin uskoisi. puhdasta. Kyllä, tää on. Kyllä. Huomioiden, että niin paljon satanut ja Joo. satopotentiaali on näin kova Kyllä. ja puuheessa kasvustossa. Niin, joo. Hyvä on. Ja sitten ilmeisesti olet tehnyt jo muutakin toimenpiteitä. Joo, kyllähän tässä säädettä on ajettu pari kierrosta ja Just. sitten tuli vielä toinen tautikierroskin ajettua tähän jo, niin Just. siihen tuli Comet Prota ja Prosaroa siihen. Joo, se on hyvä. Dax Maxia tuli sääteeksi ajettua. Just. Se on hyvä yhdistelmä justiin Come Pro ja Prosaro, että resistenssien hallinta mielessä kanssa sitten. Kyllä. Ja Medaxista voi sanoa tosiaankin, että se on erittäin tehokas kasvunsääde sinänsä, että se eri olosuhteissa toimii viileämmissäkin keleissä, pysäyttää heti, vahvistaa kortta. Kyllä. Ja mikä siinä on kans, mitä on tutkittu Euroopassa, niin se vahvistaa myös juuristoa siellä, että se ei pelkästään vaikuta siihen, että mikä on maanpäällinen osa ja Kyllä. miten se kasvaa käytännössä katsoen. Ja voi sanoa, että niin kun nyt kun teitte hyvin tässä näin lippulehtivaiheessa käsittelyä, niin tässä myöhäisemmässä vaiheessa niin se on tosi tehokas, että ylipäätänsä jos ajatellaan niin kuin kevätvehnäänkin käsittelyssä, niin 0,3 kiloa hehtaarille on siellä suositus enää sitten tähän myöhäiseen vaiheeseen, että se Kyllä. toimii niin Joo. hyvin sitten, että varmasti tulee pysyä sitten paremmin pystyssä, koska tässä on iso satopotentiaali. Tässä on, niin sen takia kyllä yritetään all in periaatteella tällä. Näillä vehnälohkoilla nyt, mitkä näyttää hyviltä. Joo. Niin sä mainitsit tuossa aikaisemmin, että Atfarmiakin oot vilkassut, että Kyllä, sen mukaan kyllä vähän näitä vannotetaan, kävellään, tai minä kävelen N-testeri kädessä täällä ja mittailen näitä typenottoja, niin just. pysytään siinä kasvin mukana jo. Niin. Joo, eli tultiin kattoo tälle yhdelle pellolle, missä hanhet söivät koko lohkon keväällä. Tämähän on 3. vuoden nurmea jo, niin se kestää vähän paremmin sitä hanhikäsittelyä. Mutta kyllä tästäkin puolet puuttuu ihan selkeästi. Tässä meillä on tällainen mittakeppi, millä yleensä vähän arvioidaan satoa. Ja tässä nyt ollaan hanhipellolla. Se on täällä. Nämä, missä ei hanhet ole käynyt, niin se on täällä. Aika iso on ero. Se on aika monta kuormaa kuitenkin nurmeeseen. Niin. Ensi jaksossa sit varmaan nähdään vähän rehun tekoa ja kasvinsuojelujuttuja. Niin kiitoksia kun katsoit tämän jakson ja palataan seuraavan jakson merkeissä. Moro!